hienosti. Ai kun ihanasti. Hyvä. Hieno tyttö, kaunis tyttö, kaunis tyttö. Ai et. No kaunis, kaunis. Ihana. Mitä? Ja lisää. Leikikö vähän? Leikikö? Ai. Hieno tyttö, hieno. Hieno tyttö, hyvä. Ja sun kanssa. Ja sun kanssa. Mitä? Mitä? Leikkisit. No, tss. Hei! Ei! Nätisti! Nätisti! Ei komenneta. No niin. Nätisti. Hyvä. Moro! Moi! Jep! Nätisti. No hei! Moro! Hei! Moi! Moi teitä. Älä karhasi. Odotas nyt. Moi. Onko kivaa? Aika mukavaa. No. Ei. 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 Noniin. Nyt hiljaa. Ei hätä. Hyvä.